The Lord is saying the hour to stand for Jesus is now. Herra sanoo, että aika seistä Jeesuksessa on nyt, No matter what. huolimatta mistään muusta. Whether they throw you out of the WhatsApp group, the Twitter group. Vaikka he heittävät sut pois WhatsApp-ryhmästä, Twitter-ryhmästä, Don't worry. älä huoli. Just stand with holiness. Vain pysy pyhyydessä. Stand with Jesus. Pysy Jeesuksessa. The Lord is saying Herra sanoo, the best is yet to come. että paras on edessäpäin. Your life is going to be better in eternity with God. Sinun elämäsi tulee olemaan parempaa ikuisuudessa Jumalan kanssa. You need to go out and preach Jesus without fear. Sinun täytyy lähteä ulos ja saarnata Jeesuksesta ilman pelkoa. If abortion is sin, tell them, abortion is sin. Repent. Every day hundreds of babies are being slaughtered in Europe. Jos abortti on Hundreds syntiä, of niin thousands of babies are being slaughtered in Europe kerro every heille, day. että abortti on murha, se on syntiä. All over the world. Satoja tuhansia lapsia murhataan ympäri maailmaa joka päivä. Every day. Joka päivä. Hundreds of thousands of babies are being slaughtered globally. Satoja tuhansia lapsia teloitetaan päivittäin globaalisti. Some are being stabbed by the doctor's knife in the womb. First stab the head. Jostain lääkärit iskevät puukolla heitä päähän siellä kohdussa. Others are being burnt by chemicals first. Ja jotkut sitten poltaan kemikaaleilla. Others the doctor catch and break the neck and pull out. Ja jotkut heistä lääkäri katkaisee heidän kaulonsa ja vetäsee ulos. Go to the streets and announce to them that is sin. Menkää sinne kaduille ja julistakaa, että toi on syntiä. Tell them Kertokaa heille, the Messiah is coming. että Messias on tulossa. Glorification is near. Kirkastuminen on lähellä. Tell this country to repent and prepare the way for the Messiah. Sanokaa tälle maalle, että tekevät parannuksen ja valmistavat tien Messiaalle.